Mä ajattelin käydä vielä moikkaamista. Nää parhaita. Onko se hyvät ihmis? Ystävät, kultaiset. Luottomies ja Olppe siellä ja nää luottomiehet. Mitä? No se on Iiron auto. Iiron? Tää jouluaikaa. Ai se Harrieti lukioajalla. Jokaiselle. Okei, okay, onko sillä alkanut se pakko mielettää syytäkin vähän? No se nyt aina silloin tällä istuu autossa tuolla. Ja mä oon sanonut sille, että se on ihan turha tulla tänne stolkkaan mun vaivan, mutta ei näköjään mennyt kaverille perille. Ei, mutta sillä on joku kriisi mennyt. Joo, joo, joo. Ei se ole mitenkään vaarallinen. Se nyt on vähän sekassa. No mut mä meen moikkaan sitä Juhista. Olis pari tunnin päästä. Kai sä tulet meidän kanssa syömään? En mä. Ei, sun täytyy tulla maistamaan mun graavaamaa lohta. Mä en oo yhtään jouluihmisiä. Mitä ihmettä? Mä tykkään olla joulut ihan rauhassa itekseen. Mä katon pari sotaleffaa ja pelaan vähän plekkaa ja juonto konjakin tosta. Tää on mun tämmönen oma traditio. Hei, tadaa! Moi, moi! Moi! Tervetuloa! Kiitos, kiitos. Ihanaa, että saatiin tulla. Tommi voi täällä. Aika kypsiä siihen hotelle. Niin. No niin, Tommi voi viedä nää ylös. Joo. Olkaa kun kotonanne. Moi. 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 Terve. Nyt kiva. Vaan rentoudutte. Joo, kyllä. Mihin laitat ne? Miksi olet siinä nyt? Sauna on päällä, jos haluatte käydä. Okei. Okay. Joo. Voitas mennä. Joo. Moi Emilia, sä voit hei kans mennä ylös. Kinolla on siellä omassa huoneessa. Mut kengät pois tonne eteiseen. Nyt ei pääse kukaan eteiseen, kun sä oot siinä. Noin, sinne noin. No mutta kuule, jos muutat mieles, niin tulet sitten heti tonne, eiks niin? Totta kai. Hyvä, moi. Moi moi. Ja pidot paranee. Hei. Anna Juhan. Eeva. Harri te Faija. No niin, hei. Isäni. Hei. Terve. Antti. Terve. Juhan, moi. Ja mä lähden sinne saunaan. Lähteeks kunnit mukaan? Mä laitoin just tuka. Mulla ei iho kestä lainkaan saunamista. Puhkes välittömästi psori silloin, kun mulla loppu duunit. Ikävä kyllä. Okei. Okay. Onks teillä pyyhkäytys? Mä voin tulla näyttää. Millaisia joulupukki tulee? Me ei jakseta enää odottaa. Joulupukki tulee sitten illalla, kun kaikki on valmista syöty ja... Kille? Ottakaa sitten ootellessa siitä tällaiset tonttuarvet. Vähän lisäjännitystä joulua. Oho. Onne se odottelukin sitten mukavammin. Emilia voi näyttää, miten ne raaputetaan. Mitä sanotaan? Kiitos. Kiitos. Iiro, no moi. Nyt ei ole varmaan hyvä idea, että sä pyörit täällä. Mulla on pukkikeikko. Siskon perhe asuu tässä ihan lähellä, niin mä oon jotenkin ajatuksissani jo jotain. No sillä on varmaan semmoinen kotivakuutus sitten, mikä sen hotelliasumisen korvaa. No joo, se. Niin, mehän haettiin sen kaupan purkuun, mutta hävittiin käräjillä. Nyt valitetaan hovi. Tässä voi tulla tosi pahasti takkiin vielä täysi arpapeliä, miten tää menee, mutta pakkohan se on jaksaa yrittää. Hitto. On kurja homma. Vastoinkäymiset ne on elämää. Ja mistä pääsee yli, niin sitten on vahvempi. Perheenä ja yksilön. Joo, siis mä oon esimerkiksi todella kiitollinen kaikista näistä meidän vastoinkäymisistä. Jättää. Hei, mä käyn laittaa tänne lakaat ja pyydän. Au. Kummas toi arpaa?
Se on Ilonan. Mun arvossa ei ollut voittoa. Ei niin yleensä ole. Mun naami on. Ilona, tuu raaputtaa isän kantaa sun arvon. Nyt on mennyt 20 vuotta, nyt Iiro eteenpäin. Jos mä vaan annan tän sille nopeasti. En usko, että se on hyvä idea. Me ollaan Harjetikas molemmat jouluihmisiä. Joo. Tai jos sä annat tän sille, voisit sä. Se olisi mulle tärkeetä. Okei. Mä annan tän sille niin, että kukaan ei huomaa. Mutta kun mä tuun takaisin, sä et ole enää tässä. Joo. Mä lähden jakaa lahjat siskolapsille. Just niin. Kiitos. Yksi, kaksi, kolme, satana. Tässä onkin, voi vittu. Tässä onkin tässä onkin aika iso. Tai tää nyt niin sanottu. Nyt kun tehdään niin, että isä pitääkin tää ja ei vaan me hukkaa. Tää on semmonen meidän joulusolu. Kaikki hyvin? Joo. Totta kai on. Miksi ei olisi? Sä oot ihan kalpea. En ole. Etkä sä meinaa jouluna kipeäksi tulla? En. Mietin vaan sitä Iiroa. Sokkissa. Että pitäisikö sitä Iirosta juhattaa? Älä nyt sitä mieti. Kukopa ei ole. Juhis. Tuu sisään. Tuu sisään! Joo. Ei mitään, tuu sisään vaan. Ihan hetkessä. Sata tonnia. Miksi sitä sulla on? Ei sä ole sitä mulla, kun sä oot sen Ilona. Mut kukaan ei saa tietää tästä mitään. Mutta kyllä hän helvetin on tuttu. Okei. Kuka tästä nyt tietää? Lapset. Tai siis ne tietää, että tuli jotain, mutta ei ne tiedä paljon. Eikä siinä sitten ruvettiin sen ruotsalaisen norjalaisen kanssa pyörittämään sitä hommaa pari ekaa vuotta. Se oli vähän kankeeta, mutta sitten se lähti toimimaan. Ja nyt se pyörii omillaan, että se ei oikeastaan tarvi enää puuttua. Että en mä nyt halua mitenkään kerskua, mutta ihan hyvin tulee toimeen eikä tarvi oikeastaan töissä käydä. Älä yhtään vähästele kuule. Kyllä se on näin, että jos on valmis sijoittamaan alkupääomaa ja kantamaan riskin, niin kyllä silloin voitot on täysin ansaittu. Ja näin se menee. Wow. Toi on kyllä hieno tarina yrittämisestä. Joo, siis kapitalismihan on hieno keksintö. Niille, joilla on jo rahaa. Äiti, me voitin tonttuarvalla. No mitä kulta? Me voitin tonttuarvalla. Eikä. Mitä? Vai joo. Joo, niin. Joo, totta. Antero osti tytöille semmoset tonttuarvat, niin siinä oli... Ilonalla oli pikku voitto siinä. Ei. Siis paljon. 500 taisi olla. Joo. Eikä. 500. Ei, joo, mistä puokkeja. Tai 300 teille ihan sama. Vautsi. No missä se on se arpa? Saisiko sitä nähdä? Se on tallessa. Milloin joulupukki tulee? Joulupukki tulee kuule varmaan ihan kohta. Katsotaan mitä kello on. No ota esiin se. Mikä? No se arpa. Miksi? Otetaan kuva Facebookiin. Se on ikinä saanut tommos voittoa. Niin. Se on kassakaapissa. Ei meillä ole kassakaappia. Mun kassakaapissa. Siinä on semmonen aikalukko, niin et sitä ei saa auki nyt ainakaan tuntiin. Milloin sä oot hommannut aikalukollisen kassakaapin? Miksi? Ihan turvallisuussyistä. Mitä? Turvallisuussyistä. Isi laittoi sen lampakkoon. En laittaa. Tommi, näytäpä mulle sitä arpaa. Olisiko se tosiaan? Olis. Hmm.
tässä on 100 000 euroa. Tässä on 100 000. Juhan! Antero, annoit sä tän arvon Ilonalle? Joo, minä annoin. Tässä on tosi paljon rahaa. Mutta sehän on hyvä tommonen pipu. Pesä mun Ilonalla tulevaisuutta ajatella opiskelua. Hei, musu. Pakko ottaa. Tomi Mäkinen, vaan. Morjes, Pukki tässä. Asutte sitten niinku omakotitalossa vai missä? Alametsälätiä 18. Tuolla on ollut 6-7, olla Helsinki. Tää on Alametsälätiä 18 Vantaa. Vantaa? Mulla on nyt 4 keikkaa täällä päin. Mun menee ainakin 2 tuntia ennen kuin mä oon siellä. Onks mitään chanssiä, että ennätte sen aikaan tapaa? No niin lapset, nyt menkää syläkertaan kattoo ikkunasta, näkyisikö vaikka joulupukin reki sieltä. Menkää. Reippaasti. No nyt on tilanne päällä. No näin voisi sanoa ihan näin niin kuin kapitalismikin näkökulmasta. Siis mitä? Niin, mä näen tän nyt näin, että mä sijoitin alkupääomaan ja näin ollen mulla on oikeus siitä syntyneisiin tuottoihin, just niin kuin sä äsken selitit. No ei me kyllä nyt näkisi, että tota ajatusta pystyy tässä kohtaa millään tavalla soveltamaan. Miksei? No, onhan tämä täysin eri asia. Millä lailla? No, ei tästä nyt kannata ruveta riitelemään. Tähän on päivänselvä asia. Hei, nyt anteeksi, että mä keskeytän, mutta meillä on nyt oikeasti tilanne päällä. Tilauspukki, perukeikka. Eikä. Mitä tehdä? Jos sä voit sille tehdä ihan mitä vaan, mutta siis tästä rahasta kuuluu puolet meille. Jumalista. Sinä et mitään muuta tee kuin valitat koskaan. Arpa meni nyt näin, ties kuule, elämä on välillä semmoista. Jos sä pieneksi hetkeksi lakkaisit miettimästä sitä epäonnea, käärisit hihat ja saatana tekisit jotain, niin ehkä se onni suokin kohtais. Mä olen 2 vuotta. 2 vuotta hoitanut kaiken. Mies ei tee mitään muuta kuin vittu valittaa. Nyt otat pää sieltä sun psorisesta perseestä pois ja teet jotain. Selvä. Minäpä polttelenkin tässä sitten parit tupakit, niin pääsette minusta eroon vähän nopeammin. Hyvä. Lapsena oli niitä Budapest-karkkeja, muistattekaan? Katoin, ei sentään niitä hirveä. Ne olikin tässä koiran kuolessa. Mä en todellakaan ymmärrä, että mitä varten sun täytyy mennä valehtelemaan siitä arvosta. Mä rupean varmaan lähteä. Lapset! Tulkaa katsomaan! Eikö täällä ollut joku pukkiongelma? No niin lapset, sinähän se pukki tosiaan onkin. Pukilla on varmaan hirmuinen kiire muiden lapsien luo, että jos pukki nyt jakaa lahjat ilman mitään turhia ohjelmanumeroita ja jatkaa sitten matkaa, eiks niin? Eiks niin? Pukille ja toivottavasti ihan vähäkään nähdä. Saitko sä mun lahja? Minkä lahja? Niin. Joo, siis mun piti antaa sulle tämmönen täältä häneltä ja... tummatukkaiselle naiselle. Eero.
tekee sulle. Ilona, nyt sisälle sieltä! Lapset on ihan niin. Jokaisessa perheessä. Hieno ohjelmaformaatti tämä. Kuten muutkin, Donhitsa ja Tumot, Laamii. Ei, mitä jos se rupeaa jotakin ryppyä? Mitä? Se ei anna sitä takaisin. Antaa sit sen takaisin. Mistä se sen tiedä? Pakko sen antaa. Antaa sen. Eiks anna? Kamala lähi joku kaikki paikat sutottaa. Siskon Petel, joulutervehdys, joulupuksi. Mahtava tuo siskun päte. Thank you.
Hehehehe.